Mutta huomasimme nopeasti, että Euroopan kaduilla huudettiin Palestiinaa vapaaksi joelta merelle. Tämän palestiinalaisen iskulauseen alkuperäinen merkitys on, että koko Jordanjoen ja Välimeren välinen alue täytyy vapauttaa juutalaisista. Toisin sanoen Israelin valtion täytyy lakata olemasta tai se täytyy tuhota. Se on puhdasta antisemitismiä. Kuitenkin tästä iskulauseesta tuli välittömästi maailmanlaajuisen pro-Gaza-liikkeen tunnuslause. Mielenosoituksissa myös täällä Suomessa on vaadittu maailmanlaajuista intifadaa, Globalize Intifada huutoin. Intifadat olivat palestiinalaisten kansannousuja, joissa brutaalin väkivallan ja terrori-iskujen kohteena olivat lähes yksinomaan juutalaiset siviilit. Ensimmäiseen ja toiseen intifadaan kuuluivat veriset iskut muun muassa koulubusseihin, ravintoloihin ja toreille. Kaikkialle, missä oli paljon ihmisiä. Yksi itsemurhapommittaja räjäytti itsensä Jerusalemin yliopiston kampuksella, surmaten useita paikalla olleita opiskelijoita. Nyt länsimäiset yliopisto-opiskelijat puolestaan vaativat tätä samaa väkivaltaa meille tänne länsimaihin.